Moi! Ootko törmännyt tohon? Mä olen Mikko ja voisin kertoa omalta osaltani tosta vähän enemmän. Tää on siis hyvä hanke kaikille oikeastaan työttömille, jotka haluaa pikkusen lisää boostia siihen omaan arkeen, tekemiseen ja työnhakuun. Mä sain linkin tohon työkkäristä ja päätin lähteä testaamaan. Otin yhteyttä ja sovittiin tapaaminen, jossa käytiin läpi, että mitä kaikkea olisi mahdollisesti tarjolla ja mitä siitä voisin saada irti. Mä olin mukana tässä ihan ensimmäisessä ryhmässä, eli tiedän, että tosi paljon on täällä valmentajilla tarjolla vinkkejä ihan kaikenlaiseen tekemiseen. Vinkkejä tavalliseen arkiliikuntaan ja arkisyömiseen. Jokainen otetaan huomioon sellaisena, kun tähän mukaan lähtee. Mikä on paras liikuntavinkki, minkä sait? Nyt en osaa sanoa mitään sellaista ihan yksittäistä. Ehkä paras on kuitenkin se, että tärkeintä on liikkua. Ja liikkuminen ei oikeasti ole ihan täysin mahdotonta. Se on aika yksinkertaista. Mä sain hyvän tämmöisen liikuntaohjeistuksen. Käytännössä siis A4:lle pistetty ylös juttuja, mitä me Pasin kanssa käytiin läpi. Ja se on semmonen hyvä pitää tuossa jääkaapin ovessa mulla itselläni. Mä siitä aina välillä vilkaisen, että mitä on jättänyt tekemättä ja mitä voisi tehdä. Ja se on aika toimiva. Siinä on semmoisia simppeleitä ohjeita, jotka ei vaadi sitä, että tarvitsisi ostaa tonnin treenikuteet tai lähteä salille tai oikeastaan mitään. Vaan siinä on semmoisia juttuja, mitä pystyy tekemään ihan keskenään himassa. Samalla kun telkkari pyörii taustalla. Se on yksi. Mitä apua olet saanut työnhakuun? Työnhakuun oikeastaan montakin hyvää vinkkiä työhakemuksen muotoilusta ja sisällöstä. Siitä, että miten lukea tämmöistä työpaikkailmoitusta ja miten vastata siihen. Siitä on tullut tosi paljon semmoisia konkreettisia vinkkejä, että mitä voi ajatella kirjoittavansa ja millä tavalla. Se voi nimittäin oikeasti olla aika hauskaa ja luovaakin hommaa se hakemusten kirjoittaminen, jos ei sitä ota kovin vakavasti tai liian vakavasti. Jos mietit tätä mukaan lähtemistä, niin voin sanoa, että kannattaa lähteä tosi matalalla kynnyksellä. Tässä saa ihan kivaa pöhinää päiviin silleen työnhaunkin kannalta. Me toimitaan tosi rennolla meiningillä ton hankkeen puitteissa. Ja mä oon itse saanut todella paljon vinkkejä. Hauskoja juttuja tullut esille. Paljon juteltu eri asioista elämästä ylipäätään. Eikä pelkästään siitä työnhaun tylsästä puolesta. Tää ei ole mikään semmonen pakkopullakurssi, vaan tää on ihan oikeasti aika jees.